Niin, siinä on nakkitilanne nyt. Ei ole hyvä nakkitilanne. Tuli syötyä kaikki Atrian kuorettomat nakit, että nyt ollaan ilman nakkeja sitten. No niin, Cyberman tässä. Se on nyt lauantai 21. päivä helmikuuta. Tilasin tuohon kameraan jalustan, mutta se jalusta ei tullut vielä tällä viikolla. Pitää ottaa se jalusta, että voi kuvata tuolla kameralla sitten niin jotkut pöydiltä ja semmonen pieni jalusta. Teen tämmösen pätkän nyt tässä, että saa nämä jotkut kattua tuonne. Saa vähän tuota. Nakkitilanne on kyllä huono nyt. Mä oon itkenyt täällä yksin ja syönyt sitten ruskeita keksejä. Nakkitilanne on kyllä huono. Ei oo nakkeja yhtään. Mitä mä teen? On juonut kahviakin ja kehittelin semmosen herkullisen nakkiruuan. Nakkiin pistetään pikkusen Kalle mätitahanaa ja sitä sitten syödään. Niin se on kyllä herkullista. Joku voisi luulla kyllä, että se on hirveän pahan makuista, mutta ihme kyllä, niin se on erittäin herkullista se nakkiin, kun lisätään vähän Kalle mätitahanaa. Niin, ja se pitää olla sitten Kalle mätitahanaa eikä mitään K-kaupan paskaa. Olen katsonut vähän mä suosittelen teille yhtä YouTube-tapahtumaa. Semmonen kuin YouTube Live. Niin se on kyllä, siellä oli mielenkiintoista matskua tästä YouTube-systeemistä. Siellä oli näitä YouTube-staroja, jotka on tullut kuuluisaksi tämän YouTuben avulla. Se kannattaa katsoa.